tuli kauhean nälkä ja mitä täytyy saada jo nyt syödä. Ihan melkein mitä vaan, kun on suu kestää. Ja mä saan tällaista just eilistä ruokaa, missä on siis täällä näyttävän tällä mössöllä, mutta on kaikkein hyvää. Riisi ja mustapapu niinku esikkeitettyjä, että ne on jo niinku sellaista muusia. Mitä mä nyt syön? Punajuurikeittoa tehosekattimessa sitten, kun ne on jäähtynyt, niin muussaan kippis. Olen läsnä. Olen luonnollinen. Olen rauhassa. Mä yritän pitää positiivisen asenteen ja mielen, mutta mun uni on ollut ihan ihmeellistä. Tuntuu, että pitäisi saada lisää levättyä, mutta mä haluan olla nyt menossa, kun mulla on meno sovittu. Ja sitten kun mä en voi oikein syödäkään, niin tuntuu niin kuin ihan sillä siis silleen nälkä niin sanotusti, että on niin nälkä, että näköä haittaa. Niin on vähän sillä. Mutta tää näyttää todella nätillä. Niin siitä mihinkään pääse. Mäkään en näytä niin kuin mitenkään, että mulla on niin kuin pahempi fiilis, miltä mä näytän. Jos nyt niin sanotaan. Tuottelin nyt vähän jutella tähän kameralle, että jos ei olla parempi siitä. No, mut kiva päivä. Kiva päivä tiedossa. Mut on siis 17. joulukuuta. On menossa näkemään mun kaveria, lapsuuden kaveria ja sen koiran pentua tai koiraa. Mä menen porukoiden koiran kanssa näyhässä lenkillä. Yhtä kivaa lenkkipolkkuu. Joten mukava päivä tiedossa. Ja sit mun pikkuveljen pyhäkoe. Ja sit tällaista.